Maailma muuttuu nopeasti ja sen myötä meidän ympäristö. Suomenlahdestakin on tullut yksi maailman ruuhkaisimmista merialueista. Mä haluankin nyt kokeilla, miten onnistuu purjehdus Suomenlahden yli hyvin alkeellisella aluksella. Ja paras esikuva siihen on tietenkin Kontiki, joten ei muuta kuin suunta kohti Norjaa ja Osloa. Tervetuloa! Mä tunsin Tor Heyerdahl. Me saimme 5 vuotta yhteensä. Yhteistä aikaa joo, sitten. Joo. Tule sisään. Tule. Joo. Kiitos. Kontiki is a story about a man who was willing to offer his life for what he believed in. At that time, he found out that people could have emigrated to the small Pacific islands from South America. But most people, they believed they came from Asia. And this stubborn man, Mr. Heyerdahl, he wanted to try it out with a balsa raft, Kontiki. So in 1947, he sailed with 6 men across the Pacific Ocean, 101 days, and made the impossible possible. Tässä yritetään niin kuin laiturilla ensimmäistä kertaa niin ylittää Suomenlahtia. Tämä ei ole ihan mikä tahansa laituri, vaan tämän laiturin päälle on rakennettu niin kuin tämmöinen kontikimainen A-mastorakennelma 2 kuusipuusta. Me ollaan itse nämä kuuset Mäntsälän metsistä kaadettu ja kuorittu ja kuivattu. Sitten tähän tulee tietenkin tämmöinen kaislamaja. Ja se on tehty ihan Itämeren kaislasta tai oikeastaan ruokorakenteista. Se on tämmöinen 2,5 metriä pitkä, 1,5 metriä leveä. Siellä on tämmöinen pikku punkka, missä me pystytään huilaamaan. Sillä tämä matka saattaa kestää vuorokaudesta 2, eli on hyvä ehkä välillä vähän kallistaa päätä. Laitetaan rimoja kiinni. Ui, helvatti. Tässä on tämän aluksen köli. Tämä on nostoköli ja tällä tämä alus pysyy suunnassa. Alus lanseerataan venemessuilla 6. päivä helmikuuta. Meillä on vielä viikko aikaa rakentaa, joten tästä tulee aikamoinen kiire. Mä sain idean tähän hankkeeseen niin mökkilaiturilla. Siinä kun seisoskelin laiturin päällä, niin ajattelin, että mitäköhän jos tää nyt tästä lähtisi niinku liikkumaan, niin voisiko tätä niinku ohjata johonkin suuntaan. Ja niin pienestä se sitten kumminkin lähti ja nyt ollaan sitten tässä tilanteessa, että meillä on tässä ihan täysverinen Kontiki-alus taustalla. Niin, nyt ollaan täällä ensipurehduksella ja Konkari on laitettu veteen ja nyt tullaan tähän Marinetekin Newport-satamaan ja aletaan valmistelemaan tätä alusta nyt sitten niin kuin lähtökuntoon. Siellä nesteen tornissa kaikki ikkunassa. Mutta ensipurehdus on suoritettu ja kaikki toimii hyvin ja tää kelluu hienosti, joten mennään eteenpäin. Sieltä tulee, mä menen ottaa vastaan. Tässä on nyt 2-3 kuukautta tehty hommia tämän aluksen kanssa ja laitettu kuntoon ja huomenna sunnuntaina sitten alus rahdataan Tallinnaan ja mä menen perässä ja sitten mä jään sitten sinne odottelemaan sopivia kelejä. Nyt sitten alkaa niin sanottu loppusuoritus tässä, että jännät on paikat, täytyy sanoa. Aamulla oli vähän puri, tai aamupäivällä oli vähän purjeveneitä, kun tultiin yli, niin tuossa on nyt joku häiri, mutta suurin piirtein samalla tavalla toisen näkyy.
No niin, täällä tuulee kovaa, varmaan 16-18 metriä sekunnissa ja onpa onni, ettei tarvitse tänään olla tuolla merellä. Se on Piritan satama tuossa edessä ja meidän alus on tuossa vieressä. Nyt vähän niinku tuulen riepoteltavana siellä. Mutta toivottavasti tämä tuuli tästä lähtee hyytymään, sillä meidän tarkoitus olisi siis huomenna lähteä sitten jo puolen päivän aikaa eteenpäin. Tässä on tutkimassa tätä Marine Traffic-karttaa. Tää näyttää niinku laivaliikenteen tuossa Suomenlahdella ja niinku näkyy, niin aikamoinen liikenne on tässä Helsinki-Tallinnan välillä. Mehän mennään just niinku tästä yli, joka on sitten se kaikista vilkkain siinä, että sieltä pitäisi päästä läpi. Odotellaan huomista ja toivottavasti päästään lähtemään sitten liikenteeseen. Oikein hyvää huomenta. Täällä aurinko alkaa nousemaan. No nyt näyttää paljon paremmalta, että eilenhän tässä meni semmonen myrsky matala läpi. Oli aika kovaa keliä täällä, lähes 20 metriä sekunnissa puhaksi tässä Tallinnan matalan edustalla. Toki odotan tuota laivaliikennettä tuossa, että millä tavalla sitten päästään sieltä läpi. Mutta meillä on hyvät varusteet matkassa mukana, että kyllä me kaikki nähdään toisenne. Tässä laitetaan nyt viimeisiä valmisteluita kuntoon lähtöä varten ja nostetaan kohta masto ylös. Kiinnitetään se paremmin kanteen kiinni ja laitetaan purjeet tuohon raakapuuhun kiinni ja sähköhommia ollaan tehty tässä vielä tänään paljon ja sitten yli kohti Helsinkiä. Tuuli näyttää siltä, että voi olla vähän hankaluuksia, että pystytäänkö pitämään Helsingin kurssi niin sanotusti, mutta katsellaan mihin valutaan. Laita liivit päälle pikkuhiljaa. Onkari kuulee. Tässä on noin pieni laituri. Mä ajattelin, että se oli oikein ihan megamalli, mutta eihän se kovin iso. Mikä mä kattelin, 9 metriä vai mikä se oli? Joo, ei tää mikään mega. Tää on 9 metrinen laituri, 3 metriä leveetä. Ja... No mutta, toivotaan hyviä tuulia teille ja hyvää matkaa. Kiitoksia, hyvää vappua, morjens. Osama. Lähtee purje ylös. Matala tuossa edessä ja majakka siinä pötköttää. Vauhtia ei ole kyllä hirveästi. Mutta alus toimii kyllä muuten ihan hyvin. Peräsin toimii hyvin ja purje toimii yllättävän hyvin, täytyy sanoa, että tässä mennään melkein niin kuin sivutuuleen. Ihan kiva menoa. Keli on kyllä ihan upea. Kyllä tää kelpaa olla.
aamuyöstä Suomen aluevesirajalle ja lyhyt lepotauko oli paikallaan. Yön pimeimmät tunnit vietimme laivaväylällä seuraten tarkasti lähestyviä aluksia. Laivoja näkyi noin parisenkymmentä. Tuuli oli kuitenkin voimistumassa ja aallokko kasvoi. Matkaa Helsinkiin olisi vielä monta tuntia. Kohta ollaan Helsingissä, tuossa näkyy jo Lauttasaaren kärki ja Suomenlahti on nyt sitten kohta ehkä ylitetty laiturilla ensimmäisen kerran. Täällä on ihan kunnon aallokko itse asiassa. Tässä tulee meinaa Tallink Superstar tulee vastaan ja tsekkaa mitkä aallot tässä on. Ne on järkyttävä. Ja aika hurjat tulee nää aallot. Oh, nyt tulee. Kunnon puoristorata. Alkoi olla vähän nälkä jo. Jo tutuksi tullut MS Finlandia tuli vielä loppumetreillä vastaan ja saimme heiltä merellisen tervehdyksen. Viime päivien väsymys alkoi jo kuitenkin painaa päälle. Kohta ollaan perillä. Se oli sitten siinä laiturilla yli Suomenlahden. Nyt se hanki on päättynyt ja tehty. Kauas meidän meni. Lähettiin 3:00, tultiin 9:00. Se 18 tuntia. Mitäs seuraavaksi?